leimasi on vähän kaukana. Joo. Niin monta sivua, olit sä laskenut? 8. Mutta siellä myös tarvitset sitten leima ja kuitous. Siellä myös tarvii leima ja kuitous. Originaalilla. Ai niin näin? Kyllä joo, totta kai. Jos teillä ei ole diarinumerossa dokumentin oikeuden mukana, sit mielellä laita sitten originaalille myös. Vaikka kuitous sitten riittää etusivulla. No mä voin tähän. Alhaalla siellä, missä minä kirjoitin sen Veikka Minkiselle. Kiitos. Kiitos Kristiina. Mutta sä nää kopiot haluat? Myöskin joo. Vastaanoton. Красиво. Anteeksi kun viivästyminen. Joo ei mitään. Tää on vartti yli 4 Oliko Она когда оригиналы сейчас будет визировать, подойди с ним. Можешь мне дать? Давай мне. Поменяемся тогда местами. Чтобы прям видно было, как она